Vapun kunniaksi moottori alkaa pikkuhiljaa muotoutua. Ollaan saatu vihdoin ja viimein kaikki moottorin osat suurin piirtein tontille. Vähän on ollut maailmalla noiden toimitusten kanssa vaikeeta. Männät meinas olla enemmän kuin vaikean takana. Meillähän oli tämä lohko jo valmiina koneistettuna, mutta mäntien kanssa käytiin sitten sillä lailla, että standardikokoisia mukeja ei löytynyt mistään. Ennakkokyselyistä huolimatta maailmantilanteet on nyt vähän tällaisia epävarmoja ja loppujen lopuksi kun alettiin sitten saalistamaan tuolta maailmalta, niin Sami löysi sitten Puolasta jostain motorsporttikaupasta, en muista enää paikkaa mikä oli, niin customina teetettyjä M54P30 Visekon 9-rutulla olevia takomäntiä. On tarkoitettu tähän tuplavanos alumiinilohkoon ja 135 veiville, eli vakioveiville. Ja sehän nyt sitten tarkoitti sitä, että nämä on 025 ylikokoa, niin siinä vaiheessa me tarvittiin sitten vähän lisäkoneistuksia tähän hommaan, eli tämä piti porata varttimillin verran isommaksi. Tai meillä oli tarvetta sitten tälle kampiakselin kiilotukselle, tasapainotukselle ja kaikkien osien tarkistukselle. Siitä erittäin suuret kiitokset Ollikkalan Jussille, Pohjanmaan moottorikoneistus Seinäjoki, pelastanut meidän elämän tämän moottorin suhteen nyt tässä kohtaa, että palvelu oli todella asianmukaista, asiantuntevaa ja nopeata. Jussilta muuten löytyy näihin alumiinilohkoihin sitten stressilevy. Jos ja kun näitä porataan tai hoonataan, niin siinä vaiheessa alumiinilohko olisi hyvä vetää stressattuna. Ja mitä se tarkoittaa? Stressilevyn käyttäminen porauksen ja hoonauksen aikana meinaa sitä, että se sylinteri on samassa muodossa silloin, kun se koneistetaan, kuin mitä se olisi, kun tässä on kansi kiinni. Eli valurautalohko ja alumiinilohko eroaa toisistaan vähän sillä lailla, että nämä elää eri lailla. Erimoiset alumiinilohkotyypit, tämä on niin sanotulla suljetulla yläkannella, eli dekkitaso on suljettu, eli tästä ei tule vesitilaa läpi, vaan täällä on vesikanavat, sitten on tämmöiset pienemmät aukot. Niin sanottu open deck, mitä löytyy joistain moottoreista, Durateckia, Fortilta, Pösöltä, noita uusia alumiini EV-sarjalaisia ja sitten esimerkiksi joku Subarun lohkot, nyt näin tunnetuimpina, on niin sanottuja open deckejä, eli siinä olisi niin kuin sylinteriputki olisi tästä yläpäästä avoimena käytännössä. Niin tämä ei muuta muotoaan ihan niin paljon. Mulla on itsellä kokemusta semmoisesta pösönlohkosta, mihin tuli tynnyrimuotoa 7 satkua. Ja siinä kohtaa, kun se hoonattiin ilman stressiä, niin se kone huohotti tosi lujaa. Näitä lohkoja on koneistettu kyllä ilman stressilevyä ja silloin puhutaan jostain 1,5–2 satkusta heittoa. Mutta Jussi ehdotti itse sitten sitä, että tehtäisiin tämä stressattuna. Ja hän teki sitten mittaukset, niin ihan näin niin kuin tällaisena knoppitietona, niin tämmöinen 5/4 lohko, niin sylinterin muoto muuttui, muistaakseni Jussi sanoi, että 1,5 satkua sitä myötä pyöreämmäksi, kun se stressilevy laitettiin. Eli nyt meillä on, niin kuin voisi sanoa, että ihan niin kuin vimpan päälle koneistettu lohko. Samalla tehtiin sitten runkolinjaan mittaukset, tarkistettiin, että kaikki laakeripesät on muodoissaan, kampiakseli särötarkastettiin ja tasapainotettiin. Kampura on nyt painotettu sillä lailla, eli kaikki käytännössä pyörivät asiat tällä moottoriin on tasapainotettu sekä yhdessä että erikseen. Eli me pystytään vaihtamaan tähän lennosta eri vauhtipyörä, eri kytkin ja siitä huolimatta meillä pitäisi niin kuin asiat pysyä koneen sisällä balanssissa. Niin se oli pientä heittoa. Samalla huomattiin myöskin se, että minkä takia meillä viime vuonna tapahtui pientä täristämistä tämän moottorin kanssa, niin se selvisi tuolla koneistamolla kanssa. Eli se SR:n asetelma, mikä meillä oli, niin se oli päässyt vähän Jirin kytkin pommilla menemään niin sanotusti kierteelle, eli siellä oli painelevy pettänyt. Sitä ei heti huomannut, kun sen otti irti, mutta kun sitä rupesi tarkemmin katsomaan, niin sen huomasi, että se oli päässyt kiertymään, niin se oli vain 37 grammaa heitolla. No sehän tarkoittaa silloin sitä, että se on roskiskamaa. Se tilattiin nyt sitten uusi. Kampiakselilinjalle, runkolaakeroinnille ei ole tehty muuta kuin se, että kaikki on tarkistettu olevan kunnossa. Kampiakselin kaulat on kiillotettu, sitten on asennettu uudet laakerit. Me käytettiin glykoa, koska Kingiltä ja ACL:ltä oli sillä hetkellä, kun yritettiin laakereita tilata, niin yllättäen loppu.
Glykoa on käytetty kyllä ihan hyvällä menestyksellä. Jos ette mua usko, niin kysykää Hastin Jonathanilta. Laakerointi on sitä mukaan. Ja täällä kellarin puolella nyt ei tietysti tässä videolla ihan hirveästi pysty näkemään, kun tässä on nämä loiskelevyt paikoillaan, mutta tuosta kun kuvaat täältä viistosta, niin vähän näkyy. Eli siellä on nyt Max Speedingin kiertokanki. Niitä on täällä 6 kappaletta Arpin pulteilla. Ja siellä on myöskin kiertokangen laakereina löytyy glykolaiset. Ja välykset on tällä hetkellä niin sanotusti tehdasvakiot, eli ei olla lähdetty suurentamaan laakerivälyksiä. Katsotaan mitä tapahtuu. Me meinattiin laittaa tähän lohkoon korsetti, ja kiitoksia siitä VK-tuningille. Knutisen Ville lähetti meille tuosta koekappaleen yhden korsetin, joka on tarkoitettu M50, M52 rautalohkolle, ja todettiin siinä kohtaa, että se ei sovi ihan suoraan tähän alumiiniseen. Eli siinä nyt ensimmäinen asia oli se, että se olisi pitänyt katkaista tästä kohtaa, koska tämä öljypumppu on ylempänä mitä vanhemmissa 50, eli se ei olisi tukenut koko linjaa. Ja sitten toisekseen sellainen knoppitieto myöskin sitten muille tällaiselle alumiinilohkon rakentajille, että olkaa tarkkana kun tilaatte näitä Arpin runkolinjapultteja. Eli meillä tuli pinnapultit tänne runkolinjaan, vaikka ne oli alumiinilohkoselle tilattu, niin ne oli kuitenkin tässä nettikaupassa, mistä me ne tilattiin, niin ne oli kuitenkin rautalohkosen pultit, ja nehän ei sitten korsetin kanssa olisi piisannut. Ne jouduttiin jättää sen takia se korsetti pois. No sitten kun mä jatkoin sitä kasaamista, niin huomattiin loppujen lopuksi, että eihän ne kunnolla uletu edes sitten tuolle vakiotuennalle. Eli täällä on, niin tässä 54P30 vakiolohkossa runkopukit on tuettu sivulle päin tällaisella A-kirjaimen mallisilla 3 milliä paksuilla tuilla. Eli siellä on aina runkopultista tulee A-kirjaimen muotoisena näille 8 milliselle pultille semmonen tuki. Niin ne on tuolla paikoillaan. Ja nyt se on sitten kasattu uusilla vakio Pemarin pulteilla. Meillä on käytännössä tällä hetkellä alakerran tuenta samanmoinen kuin mitä 54P30 vakio on. Kyllä se nyt näihin tehoihin, mitä meillä tällä hetkellä on tavoitteena, niin pitäisi olla kyllä ihan riittävä. Loppukesästä kautta syksystä kone otetaan sitten ylös ja tarvittaisiin tietysti ennemminkin, jos on tarvetta. Katsotaan välillä, että mitä siellä tapahtuu, että ei tehdä täystuhoa tälle koneelle, vaan seurataan tilannetta. Koska värinäthän tässä 3-litrasessa alakerrassa on jonkin verran paljon enemmän läsnä kuin mitä esimerkiksi 2 puolikkaas, johtuen kankisuhteesta. Eli kun meillä on pidempi iskunpituus ja meillä on samanmittainen veivi kuin mitä 2 puolikkaas, niin, tai 2.8, niin sehän tekee sen, että korkeimmilla kierroksilla täällä on värinää, harmonista värinää täällä alakerrassa eri lailla. Ja se on yksi syy, miksi esimerkiksi tämä öljypumppu kärsii näissä ja minkä takia sitten taas kiertokangelaakereita, runkolaakereita ja muita vastaavia saattaa mennä. Ja sen takia näiden moottoreiden kanssa damperin käyttäminen esimerkiksi vakiosta poiketen sitten taas esimerkiksi Atiin tai muuhun vastaavaan, niin Ati maksaa sen 1200, mutta siihen on olemassa kotimaista edullisempaakin vaihtoehtoa. Muuten täällä ei ole sillä lailla, että öljypumppu on avattu, tarkistettu, putsattu. Se oli ihan ok, siinä ei ollut mitään kummallista. Öljypumpun ratashan meillä oli löysällä silloin sitä vanhasta koneesta. Me ei olla laitettu mitään hitsitäppiä eikä mitään muutakaan, vaan se on vedetty lukitteella. Lukitteella tuo mutteri nyt tähän kiinni, suositusmomenttiin. Ja sitten se, mikä on tullut lisää. Eli vakio 2.8 tai 3 litrasessa ei ole tätä laaharia. Tämä löytyy M3, esimerkiksi S54 moottorista. Maksaa ihan vähän toista kymppiä muistaakseni. Sanotaanko, että ehkä 20 taisi saada ihan Pemarilta tilattua tämän laahaimen. Ja sitten nämä 2 tappia, jotka myöskin Pohjanmaan moottorikoneistus tuohon koneisti. Eli tätä ei ole vakiona näissä M-sarjan moottoreissa. Jussi teki tähän sitten tappisovitukset. Ja tää laahari on tässä ihan samalla lailla. Ja se miksi tämä tarvitaan, tämä laahari, niin kuin huomaatte, toi ketjuhan on löysällä. Eli tässä kohtaa, kun moottori on esimerkiksi kylmä, lämpölaajenemista ei ole vielä tapahtunut, eli tämähän aavistuksen elää tämä väli, jonka takia tässä pitää olla löysää tässä ketjussa, ettei se ala kuumana kiristää. Mutta sitten taas kun tässä on tietysti ekstra löyhyyttä,
niin siinä kohtaa kun vedetään kovaa ja korkealta, rajoittimella paukuteltuna ja muuten, niin tämähän piiskaa tämä ketju ihan hemmetisti tätä pumpun ratasta. Eli tää tekee niin kuin nykivää liikettä. Ja se aiheuttaa sitten muun muassa sen, minkä takia tämä mutteri pääsee aukeamaan. Niin tämä laahari rauhoittaa sitä tilannetta jo hyvin paljon. Samaten tämä pumppu ei ole niin kovilla siinä vaiheessa, koska se veto on niin sanotusti tasaisempaa. Eli tämä laahari huolehtii nyt siitä, että se kettinki ei pääse siellä hakkaamaan. Muuten tässä jakopäässä ei ole sillä lailla mitään kummallista. Eli täällä on uudet rattaat, laaharit, ketjut. Tähän tuli ihan alkuperäinen uusi tämä alaratas. Ja sitten samaten tonne nokille tuli kaikki ketjurattaat tietysti uutta. Laitetaan sitten jakopää kasaan. Muuten meillä ei nyt normaalista 5/4 poikkeavaa ole. Pikkusen on täältä jotakin valutärsiä, niin pikkusen on piirrattu pois jotakin ylimääräisiä öljykanavista. Pyöristelty kaikkia semmosia, mikä saattaa aiheuttaa öljyvirtauksessa esimerkiksi jotakin turhia kuohuntoja ja patoutumia. Ei siinä kellarin puolella sen kummempaa. Kaikki. Se on tärkeää siinä kohtaa, kun ruvetaan tätä moottoria kasaamaan, niin se puhtaus on puoliruokaa. Eli tässäkin esimerkiksi Bemarin lohkon kohdalla, täältä löytyy, vieläkö se näkyy, kyllä. Eli tuosta jakopään puolelta, täältä löytyy tämmönen tulppamutteri, tai pultti, kierre, mikä helvetti tuo. Anteeksi sana helvetti. Voi helvetti. Ja täällä toisella puolella on sitten samanmoinen. Eli täältä tulee tää niin sanottu pääöljykanava, mistä syötetään sitten öljy tonne laakeroinnille. Niin täältä kannattaa ottaa vähintään toisesta päästä tulppa irti, öljytykit pois, eli öljyruiskut, jotka on siellä sen kanavan juuresta. Ruiskuttaa öljyä männän alle, mikäli ette tiedä mikä on öljyruisku. Semmonen pieni sormi. Se pois. Sitten präkkärin ja paineilman kanssa. Ja mieluiten vielä vaikka kanavaharjalla, eli niitä myydään semmosia anteeksi sana helvetti taas kerran, sellaisia tosi pieniä pulloharjoja, niin sillä putsata kaikki kanavat, varsinkin sieltä voitelupuolelta, myös kampiakselista, eli kampiakselissahan menee sitten öljykanavat runkolinjasta kiertokangelle, niin ne pitää muistaa huuhdella ja puhaltaa aina koneistustöiden jälkeen ja yleensäkin aina silloin, kun teillä on vehkeet pois kasasta. Eli jos sinne jää hippuja, esimerkiksi koneistusjätettä tai jotain muuta vastaavaa, niin silloin on aika äkkiä laakerivaurio valmis. Sitten kun te olette ihan varmoja siitä, että se on puhdas tämä kapistus, niin sitten ei muuta kuin kasaamaan. Alakerran puolelta ei oikeastaan ole mitään sen kummempaa ihmeellistä, muuta kuin se, että tietysti hyvin varovasti kampiakseli laskea laakeroinnin päälle. Laakeroinnin väliin kannattaa laittaa esimerkiksi tällaista. Mä oon käyttänyt itse tätä niin sanottua juoksevaa mallia. Tää on vähän samalla lailla kuin oivariinia myydään kiinteänä voiveittimallina ja sitten myydään tällaisena juoksutettavana leipomistarvikkeena, niin tää on nyt sitä leipomistarviketta. Redlinein Assembly Lupea. Tää on tällaista punaista jännää, vähän niin kuin rasva ja öljyn välimuotoa. Tätä saa nyt vaikka esimerkiksi Motonetista, ei ole edes kovin kallista, löytyy varmasti myös muualtakin. Ja on niitä eri merkkisiäkin, mutta tätä nyt saa ainakin nätisti tosiaan tuosta meidän lähikaupasta niin sanotusti. Eli sitä aina sinne laakeripinnalle, semmonen sormella leviteltynä nätti kalvo. Tuo pysyy paremmin kuin moottoriöljy, sen takia mä käytän tätä. Joku käyttää sitten Kendallia esimerkiksi, josta löytyy parafiinilisäaine, niin se toimii myös hyvin, eli se jää sinne voitelukalvoksi. Mutta normaali joku halpa moottoriöljy, niin siinä on se, että jos se seisoo se moottori, ja te vedätte sen rasvan sinne, niin se on tässä kasaushetkellä siellä kyllä, mutta se niin sanotusti lipee tai haihtuu kautta kuivuu, kuinka nyt haluaakaan sanoa, pois sieltä välistä, mutta tämä on siitä hyvä, että se pysyy siellä niin kauan, kunnes öljy huuhtelee sen pois. Ja tämä sekaantuu ihan moottoriöljyyn. Tämä ei tee mitään tuhojaan. Eli se on oikein hyvä. Sitä mä oon käyttänyt ihan tässä öljypumpun kasauksessa ja oikeastaan melkein kaiken kasauksessa, mikä vaatii voitelua. Sitten mennään tänne yläkerran puolelle. Täällä on sitten moottorikoneistamolla tehty dekin hionta. Sitten tää lohkohan tuli meille jo valmiiksi semmosena, että tähän on vaihdettu 12 milliset pinnapultit. Nämä ei ole arpit, vaan nämä on joku muut kovat M12 kierteellä olevat vakiothan on M10. Eli tänne on kierremuutokset tehty.
Sitten sen jälkeen on avarrettu pikkusen tätä kierteen yläpäätä, että se ei tule ihan se kierre tähän dekkiin asti. Ja sitten on tehty isommat keskitysholkit. Eli vakio keskitysholkki on milliä pienempi, niin nämä piti kans tehdä nyt sitten uudet. Eli nämä holkit pitää nyt sitten siitä huolen, että kansi menee just eikä melkein oikeaan linjaan tähän koneen päälle. Näitä on näitä pinnan karheuksia. Näitä on vähän eri tarkoituksiin. Eli tää on nyt hyvä karkeus sillä lailla käyttääkseen vaikka MLS-tiivisteen kanssa. Eli siis vakiotiivistehän näissä koneissa on niin sanottu multilayer steel, eli monikerrosmetallitiiviste. Ja se vaatii todellakin, että dekki pitää olla sekä lohkos että kannes ihan niin kuin vimpan päällä. Ja täällä näkyy kannenkin pinta, niin se suorastaan kiiltelee. Siitä kannesta myöhemmin lisää. Mutta meillä tulee tiivisteeksi nyt sitten näistä pinnapulteista johtuen. Eli MLS-tiiviste ei ole ihan hyvä käyttää kovien pinnapulttien kanssa. Esimerkiksi Arppihan ei näihin lohkoihin suosittele käytettäväksi pinnapultteja ollenkaan, koska tämä rakenne on suunniteltu alumiinisena. Kun on alumiinikansi, alumiinilohko, lämpölaajeneminen alumiinilla on suurempaa mitä teräksellä tai raudalla, valuraudalla. Niin se tarkoittaa sitä, että jos tänne laitetaan ihan terästiiviste väliin, niin se on tosi lujilla silloin tämä konstruktio sen lämpölaajenemisen aikana, koska nämä pinnapultit ei anna periksi yhtään. Eli normaali kannenpulttihan toimii vähän niin kuin jousi. Eli se esijännitetään asteilla ja sen jälkeen se aavistuksen pystyy joustamaan eli elämään sen lämpölaajenemisen verran. Sen takia esimerkiksi mä olisin ehkä tehnyt tämän ihan, jos mä olisin käyttänyt sitä pellitiivistettä niin kuin siinä meidän viime syksyisessä moottorissa oli alkuperäistä, niin silloin mä olisin myöskin käyttänyt alkuperäisiä pultteja. Mutta siinäkin täytyy sitten hoksata semmonen asia, että valurautalohkossa ja alumiinilohkossa on eri mittaiset kannenpultit. Jos te tilaatte tarvikeliikkeestä tällaiseen alumiinilohkoseen, niin olkaa 100% varmoja siitä, että te saatte myös alumiinilohkoisen pultin. Niissä on muistaakseni noin 15 milliä pituuseroa. Ja jos te käytätte niitä rautalohkon pultteja, niin ne kyllä menee tähän. Ei siinä ole mitään. Siinä on sama kierre. Siis vakiolohkos, tässä ei ole. Se jää 15 milliä liian lyhyeksi. Ja siinä kohtaa, kun te kiristätte, niin siinä saattaa käydä jo niin, että siinä kiristysvaiheessa, kun te vedette momenttiin ja asteilla, niin saattaa kierre korkata. Ja viimeistään siinä lämpölaajenemisvaiheessa jossain vaiheessa, jos te pääsette oikein kuumaksi koneen, niin saattaa käydä niin, että sieltä nousee kierteet. Ja se johtuu hyvin usein siitä. On niitä muitakin syitä. Jos se kierre on liian väliä tai sitä ei putsata kunnolla, että se luo pikkasen itteensä siinä kohtaa, kun sitä laitetaan tai ihan mitä vaan. Yksi asia muuten on se, että jos käytetään liikaa vaikka öljyä tämän kierteen voitelemiseen, niin tämähän on ummessa tämä pultin potero. Ja jos teillä tulee sinne niin, että se on öljyä täynnä ja sitten teillä on kierre kiinni lujassa, niin se öljyhän toimii myöskin niin kuin hydraulitunkki siinä vaiheessa, kun se kuumenee. Huomioikaa tällaisia pikkujuttuja siinä vaiheessa, kun te teette näitä moottoreita, että miettikää aina niitä syy-seuraussuhteita. Nyt Eero varmaan oksentaa siellä tällä hetkellä, terve. Mä oon sille opettanut 5 kuukautta syy-seuraussuhteita, kun se oli meillä työharjoittelussa. Mut se oppi. Se on hieno mies. Sitten sitä kannentiivisteestä enemmän. Eli meillä tosiaan tulee tämä Athenan legendaarinen. Voi sanoa, että legendaarinen, koska näitä käytetään paljon. Eli niin sanottu liekkirengas massatiiviste. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että tämä itse kansipahvi on oikein, voisi sanoa kirjaimellisesti kansipahviksi. Eli se on tämmöinen perinteinen massatiiviste, mutta sitten siellä on tämmöisiä ringuloja. Ja tämä ei ole mikään Audi-juttu, vaan täällä on rosterista tehdyt tämmöiset teräskehät, joita sanotaan liekkirenkaiksi. Tää on muuten ihan symmetrinen, mutta tässä toisella pinnalla on tällaiset pienet purentaurat. Niin nämä purentaurat tulee kantta vasten. Tää tiiviste laitetaan tähän päälle. Ja sen jälkeen nämä renkaat asetellaan ton tiivisteen kanssa paikalleen. Se pitää olla aavistuksen isompi kuin mitä sylinterin bode on. Niin toi rengas tulee tuohon. Ja sen jälkeen kiristetään asiat momenttiin, niin nämä sulkee nämä liekkirenkaat
tämän dekin ja kannen tiivistepinnan välin erittäin hyväksi. Eli tämä liekkirengas ei ihan heti petä. Niin kuin perinteisessä massatiivisteessä olisi vaan käytännössä semmoinen pieni pehmytmetallikuori siinä massan päällä, ja sehän palaa äkkiä. Mutta tämä rosterirengas, niin tämä antaa huomattavasti paljon paremmin. Ja sitten tässä on se hyvä puoli. Eli kun me käytetään tätä massatiivistettä, niin silloin tämä pinnapulttien joustamattomuus ei ole niin suuri asia, koska näiden liekkirenkaiden varassa se on niin kuin ainoastaan täällä niin sanotusti aivan täysin yhtä puuta. Ja tämä liekkirengas nyt pystyy aavistuksen elämään niin sanotusti siellä. Eihän se käytännössä mitään elä, mutta se, että se ei ole tosiaan koko dekin matkalta se kova paine. Niin se taas auttaa sitten sitä, että ei rupeisi mikään kierteet nousemaan. Tässä kohtaa on kyllä toki pakko sanoa se, että ei meillä kyllä tuon vakiomoottorin kanssa 360 000 kilometrin jälkeen, vaikka me lykättiin sinne 1,6 baaria pahimmillaan ahtopainetta ja oikeasti niin kuin hyväksikäytettiin sitä moottoria syksyllä Lapualla niin paljon kuin vaan ikinä mahdollista niillä paineilla ja niillä säädöillä. Ja ei pienintäkään viitettä siitä, että yksikään kannen pultti olisi millään lailla ollut huono, eikä pienintäkään viitettä siitä, että se vakio kansitiiviste olisi millään lailla edes yrittänyt vielä ruveta vuotamaan. Eli se on ehkä vähän liioiteltu vanhan kansan tarina se alumiinilohkon heikkous siinä kohtaa. Ainakin nyt meidän kokemuksella. Onhan tietysti moottoreita ja tekijöitä ja ajajia on monenmoisia ja mistä sen tietää, vaikka tämäkin räjähtäisi ensi kesänä. Eihän tässä nyt kukaan mikään jumala ole, mutta parhaamme nyt ainakin yritetään.